Niin, että nyt on kotkottimet valmiita ja siinä luki, että 25 minuuttia uunissa, mutta mä pidin melkein 40 minuuttia uunissa, yli puoli tuntia. Ja nyt ne varmasti olisi sitten syötävää, ei kun antaa palaa vaan naamariin Hot Wings tuliset. Tästä ei kun jatketa, ei, mutta kun syömään ja sitten leffana meillä on sitten tällainen, tää oli vielä muoveissa. Staten Island, State Island, joku tällainen tämmönen pätkä. Luetaan tätä kattoon tässä ja tunti 32 minuuttia kerkiä helposti kattoon tässä, kun kello on vasta ton verran, niin kerkiä helposti kattoon ennen Suomen lätkäpeliä. Tai lätkäpeliä, niin kerkii kattoon hienosti. Ei mulla kun näihin kuvia, näihin herkuttelutunnelmiin täältä tähän.